Mä oon Isotalo Aapo Oripäästä. No meillä on semmonen perheyritys, että me pyöritetään sitä veljesten kanssa tuo Oripäässä ja sit meillä on peltoa vähän laajemmalla alueella. Et varmaan yhteisviljelyksessä on semmonen vajaa 700 hehtaaria. Ja niin nyt viljellään pääsääntöisesti rehuviljaa ja sokerijuurikasta. Meidän tilalla niin maalajit vaihtelee aika paljon, jopa kappalekohtaisesti, että on tosi semmosesta hietasesta tosi savisiin maihin. Aiheuttaa omaa haasteessa näiden muokkausmenetelmien suhteen. Kylvinkone on vaihtunut vuosien varrella leveämpään, niin vaihdettiin nyt ääs kanssa leveämpään, niin saatiin vähän lisää muokkauskapasiteettia. Syksyisin niin kevyt muokkausta aika paljon käytetään, että joko ne melkein osa jää sängelle tai sitten melkein kultivoidaan. Ja sitten keväisin, kun me levitetään lantaa pellolla, niin sen jälkeen sitten äästetään ja sit kylvetään. Sitten kun käytiin läpi vaihtoehtoja, niin tämä Crossline niin osoitti semmoisen, että siinä on niin kaikkein tihein se piikkiväli ja sitten se on raskas ääs, että se ei ala niin pomppimaan, niin että se tekee niin hyvän jopa yhdellä vedolla. Niin sitten me päädyttiin tähän. No nyt on toista vuotta ollut käytössä, niin ei ole toistaiseksi ainakin mitään moitittavaa, ei ole tullut mitään ja on se nyt kovassa käytössä, että on sillä hehtaareja varmaan joku 1300 hehtaaria jo äästetty jo. Että. Siis kyllä se muokkausjäljen ja niin toimivuuden kannalta niin ollaan oltu ihan tosi tyytyväisiä. No ääs on 13 metriä leveä ja siinä keskimäärin ajetaan semmoista 11-12 kilometriä tunnissa, niin se äästyssaavutus on, sanotaan, että riittävää, että kyllä sille ehtii. No säädettävyyden kannalta tuo ääs on aika helppo ja yksinkertainen, että käytännössä korkeus, jos sitä kulumisen mukaan, niin ne korkeuspalaat, että niiden kanssa on helppo säätää ja sitten se katsoo siinä samassa suunnassa noi tukipyörät, niin jos täytyy, niin se on tosi nopea tehdä ja pystyy ihan yksinkin tekemään, ettei ei tarvitse ketään kaveria. Siinä on tommonen John Deere 8R 370, nyt 407 hevosvoimaa ja siinä on myöskin riittävästi painoa siitä, kun tykkää tehoa ottaakin toi ääs, mutta kyllä se sitten tekeekin jotain vastavuoroisesti. Sanotaan, että kun rengastus on tämmöisessä äkeessä, niin se on parantunut ja sitten on noi tukipyörät ja muuta, niin se aika hyvin helppo säätää toimimaan, että kun vaikka on samassa kappaleessa on hiatasta ja savista, niin silti se toimii ihan hyvin, ettei se hietasessa mene liian syvälle ja sitten savisessa kuitenkin tekee sen mitä tarvitsee. Mitä odotuksia oli, että se tekee yhden vedolla hyvän kylvöpohja. Ihan hyvin on täyttynyt, että ollaan ihan tyytyväisiä tuohon äkeeseen.